Siinäpä on voileväkakku. Se on lohi. Siinä on sitten täätekakku. Katsokaa. Siellä on vauvanuuja. Ja tuossa on vielä kinkku voileväkakku ja toinen smalainen. Tämmönen täätekakku. Semmoset on nyt sitten täksi päivässä syötävästä. Nyt sinäkin tiedät sen nimeni. Silloin mieleen. Oliko mieleenkään? Ei. Se aika lailla se. Mä hätin ensimmäinen. Ei sitenkaan ihan. Joo, rauhallista aamua täältä vaan. Ja pojan nimessä tuli sitten Eemi Onni Ensio. Eemi Onni Ensio Kärkkänen on poika. Ja oli siellä aika paljon vieraita. Ristiässä, että semmonen 30 henkeä karkeasti sanottuna. Niin oli, että siinä saa yksi. Olihan siinä nyt kahvinkeittiöt sitten erikseen, että saa ihan hyvällä tahilla keittää kahvia. 10 litraa meni ainakin. Taas mennä enemmän. Ja pappi oli hyvä, pappi oli siinä ja osas hommasen ja sillä papillahan on muuten, joka on, niin täällä niin eilen niin sillä on 16 lasta. Minä vähän aloittelin vasta tässä lasten teossa, että miettii, että sillä on 16. Ja taittaa olla, että se on eihän se miehelle niinkään vaikka 16 lasta, jos 16 tekee, niin semmoinen ihme on, mutta se, että se samasta naisesta tullut pystyy 16 lasta tekemään, niin kyllä siinä on tekemistä siinäkin. Mutta ei tässä mitään. Nyt on nimi pojalla ja onhan tässä ollut paljon juhlia, että häät ja joulut tuli tähän ja ristiäiset oli nyt ja tapahtumia on ollut. Niin kuin on ollut kanavallakin, että kyllähän tässä viimeisen vuoden vielä tapahtumat on ollut monenlaista. Katsotaan mitä 2017 tuli tullessaan. Tuleeko sieltä lisää yllätyksiä ja mitä kaikkea on luvassa. Sehän alkaa sitten 2017 neloskausi jo. Neljäs vuosi tupaitusta pyörähtää käyntiin. Näin nikkästi. Flunsa vennoo vähän pian, ihan on että vielä vennoo flunsa paineella pian. Eilen otin kovasti droppia, niin se levisi nuo ristijärjet, mutta kyllä se vennoo vähän olla vielä flunsan puolella. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin aamuisiin kuvia tunnelmin tietä ja jatkellaan sitten seuraavassa videossa lisää.